sulla mitään nopeeseen toimitukseen? No muikkukukko löytyy. Yksi semmonen, kiitos. Siitä ole. Kiitos paljon. Auto on hukassa. Ja auto lähtee etsimään. Tuollakin joku kauppakeskus. Tähän on enemmän kuin meillä Keravalla. Nyt löydettiin tuo menopeli, millä mä tulin. Jukka puheella tämmöisiä perhosia ollut vähän aikaa mahassa. Hei, mä tiedän, missä me ollaan. Joo, ehkä. No, nyt ollaan jo lähellä. Ei 4 tai 6, vaan Mestarin katu 5. Turvallisesti saatu toimitettua tänne ja pidin hienosti kädessä pientä koiranpentua. Noin.